till det. I alla delar i landet får man prata en hand om att till. Så vi kör i Finland så brukar du säga aja. Men det är sånt alltså det. Det är bara matta. Det är svårt att i Finland. Tre till. Ja, vi har ju samma. Ja. Lopussa sitten, kun tässä on niinku ajolaikana voit kertoa tai ketä ne kauan ne oli aamulla jo. Kuka nukkuu? Unusta. Se isäntä oli kyllä siellä alhaalla. Se Matti on siellä isäntänä, mutta aamulla se ei ollut enää.
Joo, mutta sitten taas kun tämä pääisäntä meni sanomaan, että oletko isäntä, ja sitten se oli taas. Joo. Hänellä joku ja aina. Joo. Siirtäkää kelloja! Ettehän ne itse tarvitse. Joo, ei. Itse taas meidän päälle. Eikö se tekee huomaa? Hän tekee sen virheen, hän katsoo sisämäisestä peilistä välillä. Muutama askel tänne. Katos, juu. Joo. Hyvä. Mennäänkö minussa mitään filmattavaa? Joo, hyvä! Niin oli niinku just joo. Puolesta olisit väärällä puolella. 4, 2, 8, 5, 9, 7, 0, 1, 7, 0, 1. Han är ju vänstertrafikmänniska. Ja. Ja, just det. Ja, han är vänstertrafikmänniska. Det är ju dubbelt så stor eller vad? Nej, det är inte. Viina on.
Thank you.
Ei, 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 ei